Jos on perehtynyt toisen maailmansodan historiaan ja erityisesti joko Venäjän kautta Neuvostoliiton osuuteen siitä tai talvisotaan, niin sana politruk on varmastikin tuttu. Politrukit sitä, politrukit tätä. Sanana se on sellainen, että useimmille suomalaisille, jos on jollain tavalla tuttu, niin konnotaatio on selkeästi negatiivinen. Sana politruk usein käännetään joko poliittiseksi komissaariksi tai poliittiseksi upseeriksi, mutta itse asiassa tässä jo mennään hiukan hutelikkoon, jos ryhdytään tarkemmin tarkastelemaan, että mistä tässä oikein oli kyse. Sana politruk tulee lyhenteestä ja koko ilmaisu on političeský rukovoditel. Kirjaimellinen käännös voisi olla poliittinen johtaja, poliittinen kouluttaja, poliittinen ohjaaja. Ja nämä olivat Puna-armeijan tällaisia upseereita, joiden vastuulla oli tämmöinen ideologinen koulutus ja indoktrinaatio, sekä myöskin tehtävänä oli varmistaa sotilasyksiköiden uskollisuus hallinnolle. Venäläiset eivät kuitenkaan olleet porukka, joka tällaisen homman sitten keksi. Itse asiassa malli tähän tuli Ranskan vallankumoukselliselta armeijalta, jossa sitten oli tällainen vastaava tehtävä. Ja Venäjän tai Neuvostoliiton ulkopuolella myöskin vaikkapa kansainväliset joukot Espanjan sisällissodassa, niin siellä oli tällaisia poliittisia komissaareja. Mutta tässä esityksessä nyt kyse ei ole mistään yleisistä poliittisista upseereista maailman armeijoissa, vaan tarkoitus on käydä hiukan läpi näitä politrukkeja, upseereita, joista voisi sanoa, että heidän tehtävänsä oli Puna-armeijan poliittisen ryhdin varmistaminen. Politrukeilla oli tärkeä ja verrattain näkyvä rooli Puna-armeijassa, minkä myötä heidän osuutensa myöskin propagandassa korostui. Politrukkeihin kiinnittävät huomiota niin Neuvostoliiton viholliset, saksalaiset ja suomalaiset nyt olivat hyviä esimerkkejä tästä näin, että reagoivat propagandalla politrukkeihin, mutta myöskin neuvostopropagandassa poliittisia upseereita tuotiin näkyvästi esille. Politrukkien joukosta myöskin nousi merkittäviä henkilöitä muihin tehtäviin. Tuossa oikealla ylhäällä sitten näkyy Leonid Brezhnev, joka poliittisena komissaarina tuossa sitten neuvostosotilasta onnittelee siitä, kun hän on liittynyt kommunistiseen puolueeseen. Mutta tosiaan politrukit herättivät tunteita, viholliset reagoivat siihen, neuvostopropaganda toi heitä esille, mutta kolmas todellisuus oli sitten se, että mitä nämä oikeastaan sitten tarkalleen ottaen tekivät. Mutta aloitetaanpa kuitenkin tästä propagandistisesta aspektista. Toinen maailmansota on jättänyt historiaan koko joukon dramaattisia valokuvia, joista osa on aivan todellisesta tilanteesta otettuja, osa lavastuksia, mutta jotka ovat vaikuttaneet siihen, että millä tavalla sotaa muistetaan. Tässä on neuvostoliittolaisen valokuvaaja Max Albertin ottama kuva, joka yleensä tunnetaan nimellä Combat, kirjaimellisesti pataljoonan komentaja. Ja tässä on nuori poliittinen upseeri pistoolilla aseistautunut, joka on kannustamassa joukkoja hyökkäykseen. Tämän henkilön tarkka identiteetti ei ole tiedossa, mutta yleisen käsityksen mukaan hän hetkeä myöhemmin sitten kaatui taistelussa ja kuolinpäivä oli 12. heinäkuuta 1942. No, tämä on, voisi sanoa, että se neuvostoliittolainen propagandistinen kuva näistä poliittisista upseereista, jotka olivat tällaisia joukkoja kannustavia johtajia, jotka sitten saivat piiskattua miehet yhä suurempiin ja suurempiin saavutuksia. Neuvostopropagandassa itse asiassa paljon tuotiin nimenomaan tätä aspektia esille, miten tärkeitä joukkojen moraalin ja taistelutahdon kannalta olivat, ja Neuvostoliitossa suorastaan mytologisoitiin tärkeissä taisteluissa näitä poliittisia upseereita, heidän pitämiään puheita ja niin edelleen.
Tämä oli siis se neuvostopropagandan aspekti. Tässä on puolestaan sitten tämä kolikon toinen puoli. Politruk, husrakaa, anstreljajet, tipjav spinu. Politruk, pahempi kuin vihollinen, hän ampuu sinua selkään. Politrukit, heidän tehtävänsä oli tosiaan varmistaa puna-armeijan sotilaiden taistelutahto ja oikeaoppisuus. Ja vihollisen propagandassa sitten esitettiin sen kautta, että nämä politrukit sitten tarvittaessa olivat miehiä, jotka jopa olivat valmiita surmaamaan omia sotilaitaan. Ja itse asiassa tästä myöskin kyllä on näyttöä niin jatkosodan ajalta kuin myöskin talvisodan ajalta, että politrukit olivat valmiita käyttämään myös hyvin kovia keinoja siihen, että puna-armeija saatiin toimimaan toivotulla tavalla. Itänaapurin diktaattori Josef Stalinhan itse oli haastattelussa kertonut, että puna-armeijassa hyökkääminen vaatii vähemmän rohkeutta kuin perääntyminen. Ei se ollut mikään salaisuus, että Neuvostoliitossa suhtauduttiin äärimmäisen ankarasti kaikenlaiseen toimintaan, joka katsottiin vaarantavan armeijan toimintakyvyn. Mutta tosiaan toisille glorifioituja sankareita, toisille puolestaan osoitus siitä, miten kierro ja kelvoton vihollinen oli ja joukot moraaliltaan heikkoja, kun niitä näin piti aseen rohkaista taistelemaan. Mutta mistä tässä nyt oikeastaan sitten oli kyse, kun vilkaistaan tuonne propagandan taakse? Aivan kuten monessa muussakin tilanteessa puhuttaessa historiasta, niin kun me puhumme politrukeista tai poliittisista komissaareista, niin itse asiassa siinä on termi, joka tarkoittaa hiukan eri tilanteissa, eri aikoina eri asiaa. Ja sen lisäksi minäkin olen jo tässä esityksessä tosiasiallisesti synonyymina käyttänyt sanoja poliittinen upseeri, poliittinen komissaari. Eli ajan kuluessa tämä tarkoittaa hiukan eri asioita ja nämä kaksi ovat myöskin yksityiskohtien osalta hiukan erilaisia. Mutta tosiaan tämä historia yksinkertaisesti menee siihen, että kun tapahtuu tämä lokakuun vallankumous marraskuussa 1917 ja tämän myötä sitten Venäjä suistuu sisällissotaan, jonka aktiivisin vaihe kestää aina 1922 saakka, niin tässä sisällissotaa käyvässä maassa bolševikkihallinto joutuu sodan melskeissä vallankumouksen jälkeen perustamaan tämän puna-armeijan. Ja tilannehan, kun katsotaan sitten tämän uuden hallinnon näkökulmasta, niin ongelmahan on se, että pätevimmät upseerit ovat niitä tsaarin ajan upseereita ja lähtökohtaisesti voisi sanoa, että enemmän tai vähemmän epäluotettavia. Ja nämä poliittiset upseerit sitten, heidän tehtävänsä on nimenomaan olla tämmöinen lyhyt lieka, jolla pidetään armeija kurissa, lyhyt lieka, jonka avulla kommunistinen puolue pystyy olemaan varma siitä, että sotavoimat ovat luotettavia. Nimittäin tuossa vaiheessa ja sittemmin, ja tämähän olemme nähneet sitten monen muunkin totalitaristisen hallinnon historiassa, niin kun se vallankumous tai vallankaappaus onnistutaan tekemään, niin se seuraava pelko on sitten vastavallankumous. Ja kun katsomme kontekstia sitten tässä bolševikkien todellisuudessa Venäjän sisällissota vuosina 1917-1922, niin se vastavallankumouksen suurin uhka järjestelmän sisältö tuli nimenomaan asevoimien keskuudesta. Heitä bolševikkien piti pelätä ja niinpä sitten näiden poliittisten upseerien avulla sitten haluttiin saada tiukka kontrolli puna-armeijasta, varmistaa sotilaiden ja päällystön lojaalisuus, mutta myöskin se, että siellä ikään kuin armeijan sisällä olisi myöskin kommunistisen puolueen silmät katsomassa, että mitä siellä oikein sitten tapahtuu. Ja tässä tosiaan taustalla on kuva, jossa Leonid Brezhnev onnittelee sitten nuorta puna-armeijan sotilasta siitä, kuinka hän on liittynyt kommunistiseen puolueeseen, niin tietysti sitten tämän puolueen
ideologian propagointi ja muut. Mutta aivan alkuvaiheessa tosiaan tämmöiset koulutukseen ja kasvatukseen liittyvät tehtävät eivät olleet se juttu, vaan kyse oli nimenomaan siitä, että bolshevikit halusivat varmistaa, että rakenteilla oleva puna-armeija on uskollinen sille ja pitää sitten lyhyen liean siinä että niin sotilaissa, että ei tule mitään vastavallankumouksellista uhkaa. Sen pelko oli keskeisessä roolissa. Ja miten tämä homma sitten oikein toimi? No ensinnäkin tosiaan totesin tuossa juuri, että poliittinen upseeri ja poliittinen komissaari ei tarkoita aivan samaa asiaa. Poliittiset komissaarit olivat poliittisia upseereja, jotka sotilasarvoltaan vastasivat yksikön komentajaa. Ja näitä oli aina sieltä komppaniatasolta alkaen, eli komppaniassa oli poliittinen komissaari, joka sotilasarvoltaan vastasi sitten tätä komppanian päällikköä. Ja tällä tavalla meni, mutta näiden ohella sitten oli poliittisia upseereita, jotka eivät olleet näitä yksikkökomentajia vastaavia, ja heitä oli luonnollisestikin sitten verrattain suuria määriä. Ja nimenomaan tällä oli sitten tarkoitus varmistaa alkuvaiheessa tämä puna-armeijan lojaliteetti, ja sitten kun puna-armeija vakiintui, alkoi tulla sitten sitä upseeristoa, jotka eivät olleet niitä tsaarin ajan peruja, niin sitten myöskin näiden poliittisten upseerien tehtävät alkoivat olla enemmän tällaista valistustoimintaa, kasvatusta ja muuta koulutusta. Huomioarvoissa on se, että nämä poliittiset komissaarit, jotka siis olivat näitä yksikkökomentajia, niin vaikka heillä oli sotilasaro, vaikka he vastasivat tämän sotilastaustaisen kanssa tästä yksikön komennuksesta ja pitkään itse asiassa homma oli niin, että minkä tahansa määräyksen, minkä komentaja antoi, niin pitää olla molempien hyväksymä, niin monilla heistä ei ollut sotilaskoulutusta tai se oli hyvin vähäinen, eli esimerkiksi oli palvellut puna-armeijassa varusmiehenä, mutta ei koskaan saanut sitten sen kummallisempaa koulutusta. Nimittäin, jotta miehestä saattoi tulla poliittinen komissaari, niin ennen kaikkea tämä puoluepoliittinen lojaliteetti oli tärkeä. Hänen täytyy olla kuulunut kommunistiseen puolueeseen vähintään 3 vuoden ajan, ja sen lisäksi sitten hänen oli täytynyt saada koulutusta tällaisissa poliittisissa instituutioissa, joista esimerkiksi saattoi olla vaikkapa, että oli käynyt tämän bolshevikkivallan aikana sitten opettajan koulutuksen ja sitten oli varusmiespalveluksen suorittanut, niin tämä oli aivan sitten tämmöinen pätevä pohja, mistä ponnistaa. Mistä sitten seurasi siis, että puna-armeijassa oli tällainen kaksoiskomentojärjestelmä, jossa vaadittiin pitkään molemmilta se tosiaan päätös, että jotain tehdään sotilastaustaiselta komentajalta että poliittiselta komissaarilta. Ja usein sitten tilanne oli sellainen, että tällä poliittisella komissaarilla oli hyvin heikko tai jopa olematon sotilaskoulutus taustalla. Tämä tällainen kaksoiskomentojärjestelmä, jossa siis oli tämä poliittinen komissaari upseerin rinnalla, niin tämä ei itse asiassa ollut sellainen järjestelmä, joka oli olemassa koko Neuvostoliiton olemassaolon ajan, vaan se oli itse asiassa olemassa 3 kertaa. Ensi vuosina 1918-1924, sitten 1937-1940 ja 41-42. Minkä ihmeen takia? No nämä itse asiassa kytkeytyvät siihen, että mitä Neuvostoliitossa oikein tapahtui ja mikä se tilanne oli ja mitä tarpeita sitten tällä puolueella oli. No 1918-1924, niin tähän sattuu se puna-armeijan rakentaminen, Venäjän sisällissota, sen päättyminen ja niin edelleen. Tässä tilanteessa tosiaan se sotilaiden keskuudesta tuleva vastavallankumous on se ykköshuoli ja eletään tilanteessa, jossa puna-armeijan päällystö on lähinnä tsaarinperuja, jolloin se lojaliteetti on iso kysymysmerkki. Tässä tilanteessa tosiaan sitten halutaan pitää se lyhyt lieka
armeijan kanssa. Kun tilanne sitten vakiintuu, sisällissota päättyy vuoteen 2024 jälkeen, niin ei ole enää mitään taisteluita käynnissä, niin voidaan sitten niin kuin purkaa tällainen järjestely. No sitten tulee 30-luku, 1937, 1940, mitä ihmettä tässä tapahtuu? No 30-lukuhan on vuosikymmen, jolloin puna-armeija modernisoidaan todella voimakkaasti ja tällainen lähinnä paikallispuolustuksen nojaava massa-armeija, sitä aletaan uudistamaan teknologiseen sodankäyntiin kykeneväksi monien aselajien yhteistoimintaan kykeneväksi mekanisoiduksi armeijaksi, mutta tämä massiivinen uudistus tapahtuu tilanteessa, jossa sitten tapahtuu nämä niin sanotut Stalinin vainot, jossa Stalin ottaa tämän neuvostojärjestelmän tosiasiallisesti henkilökohtaiseen komentonsa ja suorittaa suuret puhdistukset. Ja näiden puhdistusten osaltahan tilanne on se, että tämä puna-armeijan ylin johto kärsii todella pahasti niistä ja korkeimmasta päällystystä suurin osa menettää henkensä tai asemansa. 3740 puna-armeija tosiaan on puhdistusten kohteena tai 37 alkaen, jolloin taas sitten palautetaan se keskusjohdon kontrolli. Ja nyt on vähän eri henki. Nyt tämä on enemmänkin sitä Stalinin omien vainoharhojen perusteella tapahtuvaa toimintaa, jossa pelätään sitä, että armeijasta nousee liian aloitteellisia komentajia, kunnianhimoisia komentajia, jotka voisivat vaarantaa sitten Stalinin aseman. Ja tämä on itse asiassa tämä politrukkien paluu sitten tänne ja tämä kaksoiskomentojärjestelmä uusi nousu, niin tämä on yksi niistä selittävistä tekijöistä, miksi nämä Stalinin vainot ja siihen liittyvät lieveilmiöt heikensi aika voimakkaastikin sitä puna-armeijan toimintakykyä, aloitekykyä, hiasti päätöksentekoa. Toisaalta sitten sotilaat oli koko ajan pelkopersiissä siitä, että minkälaisia ratkaisuja tehdään, mitä tykätään. Koska niin kuin Stalinin vainot oli osoittanut sen, että myöskään ne upseerit eivät olleet turvassa. Se, että sotakentillä sitten tosiaan sotilaita saatettiin aika kovaotteisesti kannustaa, mutta upseereille sitten tämä epäilyskin poliittisesta luotettavuudesta saattoi koitua sitten parhaassa tapauksessa uran lopuksi, mutta jopa hengen päälle. Ja tämä sitten tarkoitti sitä, että parasta olla kiinnittämättä huomiota, toteilla uskollisesti määräyksiä, mutta ei olla mitenkään liian aloitekykyinen eikä tehdä yhtään mitään, mikä herättäisi epäilyksiä. No tulee talvisota, niin yksi talvisodan keskeisistä ongelmista, mikä sitten puna-armeijalle paljastui, niin oli toisaalta tämä kaksoiskomentojärjestelmän niin kuin ihan käytännölliset ongelmat, mutta myöskin sitten se, että miten aloitekyvytön puna-armeija oli, miten se junnasi sitä samaa ja miten tämä tällainen peloilmapiirit ja muut, mihin se kannusti, niin talvisodan opetukset osaltaan vaikutti siihen, ei toki ainoa tekijä ollut, vaikutti siihen, että näistä politrukeista niin kuin luovutaan ja kaksoiskomentojärjestelmästä niin kuin luovutaan, koska puna-armeija hyvinkin otti opiksensa siitä, että mitä talvisodassa tapahtui. Tämähän jo itse asiassa nähtiin talvisodan aikana, kun helmikuussa sitten käynnistyi tämä Neuvostoliiton viimeinen suurhyökkäys, jolla Suomi yritettiin vallottaa, niin siinä tilanteessa oli jo hyvin erinäköinen armeija meidän kimpussa, kun oli muutamia viikkoja aikaisemmin ollut. No sitten tulee vuosi 1941. Saksa liittolaisineen hyökkää Neuvostoliittoon, alkaa venäläisen maailmassa suuri isänmaallinen sota, niin tässä tilanteessa taas sitten se Neuvostoliiton alkumetrithän on turpasaunaa ja melkein kilpajuoksua kohti tyyntä valtamerta. Ja tässä tilanteessa taas sitten halutaan ottaa sitä armeista tiukka ote, politrukit palautetaan sinne komentojärjestelmään. Stalin taaskin pelkää myöskin, että tuleeko loikkauksia ja niin edelleen, näitä pitää vahtia. Saksahan niin kannustaa siihen sitten paikoin myöskin. Ja näitä yhteistyötahoja löytyykin sitten loppujen lopuksi sieltä sun täältä, niin tämä on se tilanne. Mutta sitten 42, kun rintamatilannehan alkaa jo sitten vakiintumaan ja Neuvostoliitto, joka lyöttiin kanveesiin, niin on taas uudelleen jaloillaan, niin marsalkka Ivan Konev on mies, joka sitten Stalinille on ihan suoraan yhteyksissä ja toteaa, että ei tämä toimi tämä kaksoiskomentojärjestelmä, että taas täällä ollaan huseeraamassa amatöörit radalla. Ja tämähän on, niin kuin voisi sanoa, että
toinen maailmansota operaatio Barbarossan jälkeen se alku plus talvisota, niin tämähän on sellainen, että nämä oppirahat on ne, mitkä Stalin maksaa ja ymmärtää siinä sitten, että hänen ei kannata mikromanageroida sotaa, poliittisen johon ylipäätään ei kauheasti kannata härkkiä siitä, miten soditaan, vaan annetaan ne tavoitteet ja niin linjataan, mitä pitää tehdä, periaatteet sille hommalle ja resurssoidaan. Ja sotilaat sitten siinä hiekkalaatikolla toimii sitten vapaammin. Mutta talvisota ja operaatio Barbarossan jälkeiset ensimmäiset kuukaudet on sellaisia, mitkä sitten muuttaa tätä ajatusmaailmaa osaltansa. Mutta kun kaksoiskomentojärjestelmästä luovutaan, niin koskaan siihen ei ole paluuta. Mutta huomioarvossa on se, että näitä poliittisia upseereita on siis siitä alkaen, kun Trotskin johdolla puna-armeijaa rakennetaan ja tätä systeemiä rakennetaan, niin poliittiset upseerit tulee mukaan ja heitä on koko ajan. Heidän tehtävä on se ideologinen ohjaus, valvonta, kontrolli, tarvittaessa aika kova-otteinenkin joukkojen rohkaisu vaikkapa teloituksin ja niin edelleen, mutta nämä poliittiset upseerit eivät anna näissä sotajoukoissa sitten enää määräyksiä komentajien rinnalla. Eli tämä on se iso ero. Nämä poliittiset komissaarit olivat siis yksiköissä komentajan arvoisia sotilashierarkiassa sieltä komppanian tasolta alkaen, myös laivasto ja ilmavoimat mukaan lukien, aina sillä samalla viivalla, mutta nämä poliittiset upseerit oli puolestaan siellä sitten hierarkiassa alemmalla tasolla ja eivät sitten antaneet näitä yksikkötason määräyksiä. Ja näitä poliittisia upseereita oli sitten rivissä aina sinne Neuvostoliiton romahdukseen saakka. Sitten huomioarvoisa, että kun Neuvostoliitolla oli nämä sisäisen turvallisuuden joukot, NKVD, joka monelta osin oli sitten tämä puna-armeijan likaisen työntekijä, niin nämä politrukit ja NKVD, nehän ei ole myöskään millään tavalla sama asia. NKVD oli ihan oma hommansa. 30-luvulle saakka siellä ei edes ollut tämmöistä sotilaallista hierarkiaa ja arvojärjestelmää käytössä, mutta jos nämä poliittiset komissaarit katsovat, että tässä nyt on se joukkojen tai upseerien uskollisuus on kyseenalainen ja muuta, he raportoivat siitä eteenpäin ja niin edelleen, niin tämä NKVD saattoi sitten kyllä tehdä sen likaisen työn sitten tietyissä tilanteissa myöskin näiden omien osalta. Mutta lähtökohtaisesti nämä poliittiset upseerit, poliittiset komissaarit, tämä oli nimenomaan puna-armeijan instituutio ja NKVD oli sitten ihan oma juttunsa. Kiitoksia mielenkiinnosta. Idea tähän videoon tuli tosiaan kanavan kommenteista ja jos jotain vastaavia ajatuksia sitten herää, niin ilomielin niitä sitten kuuntelen ja jos osaaminen riittää ja lähdetyöskentely onnistuu, niin voin sitten muitakin aiheita käsitellä. Ja tuttu tappaa sitten tässä taas videoita, jotka vähän ainakin aasinsillan kautta liittyvät sitten aiheeseen. Kiitos!